Sä katsot ViiniTVtä, maailman aurinkoisinta viinimeniaa. Ja nyt tänään meillä on vuorossa tönnikkäjakso. Arto on Kefaloniassa, Kreikassa. Meillä on pieni rahanpesuoperaatio siellä, niin Arto meni hoisimaan niitä. Mutta sillä aikaa me voidaan kokeilla tämmösiä Alkon uutuuksia, tämmösiä vähän edullisempia back-in-boxeja ja tämmösiä pussukoita, a.k.a. nyyttejä. Ja voitaisiin itse asiassa suoraan asiaan. Meillä on tämmönen etelä-afrikkainen Pebble Park Chardonnay. Yritetään avaa, tuossa on tämmönen hassu apina, joten paina apinaa, niin saadaan avattua tää meisseli. Sitten yritetään onki. Tää on aina pieni ongelma saada täältä haettua näitä juttuja. Vedetään se tohon ja noin. Ja sitten otetaan tosta vielä sokka pois. Kartaan lasiin. Ja tosiaan Chardonnay oli rypälelaike ja kyseinen vinkku tulee Etelä-Afrikasta tämmöseltä kuin Bridi Valley, eli Bridi laaksosta, joka on Etelä-Afrikan yksi suurimpia, ellei jopa suurin viinin viljelyvolyymiltaan tämmönen laakso, mutta se ei ole kovin tunnettu. Yleensä monet viinit menee tämmöisiin isompiin back-in-boxeihin, joten sillä alueella ei hirveästi voida puhua mistään terroirista. Niin ikään se toinen asia, mistä se alue on kuuluisa, että sieltä jalostetaan, tai mikä tämä sana on, breeding hevosia, kilpahevosia, mutta pistää nokka lasiin. Tosi paljon trooppista hedelmää, erittäin aromaattinen tietyllä tapaa. Sieltä tulee tuommoista limeä, lemon zest meininkiä, tuommoinen mango, jos osaatte suoraan mangon puusta, niin kuin varmaan monet teistä nyt työmatkalla ottaa ja purasee sitä, niin tulee vähän samanlainen viba tuohon nokkaan. Maistetaan. Kuiville kukille. Aromit nokassa oli aika miellyttävät, jopa houkuttelevat voisi sanoa, mutta sitten kun maisto, niin oli aika lattee, ei maistunut oikein miltään, vähän tylsä. Pieni tämmöisiä huomioita, eli siis tämä on tehty Etelä-Afrikassa, mutta kyseisen vinkun on maahan tuonut ja niin kuin ei pullottanut, vaan back in boxittanut Altia itse. Eli se on tuotu isoissa konteinereissa Etelä-Afrikasta tänne. Niitäkin on muutamia eri tyylejä, millä sekin onnistuu. Mutta mä veikkaan, että tässä tapauksessa ne on käyttänyt tämmösiä Flexitank-nimisiä tankkeja, jotka aika mielenkiintoinen skene, siitä ei paljon puhuta, mutta mä kävin Etelä-Afrikassa katsomassa yhtä tämmöistä Flexitankkiä, jota ei ollut vielä täytetty. Se on ne periaatteessa näyttää ihan normaalit kuorma auton tämmöiseltä kontilta, ja sisällä on semmoinen iso muovipussi, mikä täyttää sitä viiniä. Se on halppa, helppo tapa kuljettaa viiniä, mutta ongelma oli siinä, kun mä menin sinne sisälle katsoa siihen Flexitankkiin, niin varmasti oli about 60 astetta, kun se seisoi sinne auringossa, ja sitten kun se vetää tuosta laivan kannella ton päivän tasajan yli tänne Suomeen, niin se tekee kyllä jotain varmasti viinille. Mutta tästä viinistä mä sanoisin, että ei mitenkään erityisesti hetkauttanut, varmasti niinku tämmönen helppo, easy viini johonkin salattipöytiin, mutta jos ihan rehellisiä ollaan, niin en mä varmaan tätä uudestaan menisi hankkimaan. Voisin heittää ihan perus sormet alaspäin, mutta kameramies muistutti, hyvä, voidaan heittää loput laittomille kasveille tänne. Sitten siirrytäänkin eteenpäin, poistetaan tää toiseen päätyy. Ja sitten alkoon tullut tämmösiä uusia tämmösiä viinipussukoita, nyyttejä. Toi äskeinen back-in-box oli 2 litraa, jota se ei ole semmoinen normi iso 3 litran tönikkä, että sekin oli vähän pienempi. Ja se on mun mielestä aika hyvä trendi, että alkoon tullut vähän pienempiä tämmösiä back-in-boxeja, pussukoita. Ja tää on tosiaan 1,5 litran tämmönen pussukka, mutta meillä se kulkee ihan nyytti nimellä, viininyytti. Pistetään lasiin. Kyseinen vinkku on siis nimeltään Parra. Ja rypelelaikkeet on Verdejo Chardonnay, ja tää tulee Espanjan La Manchan alue, tuossa on kartta. Siitä näkyy aika lailla tuosta keskeltä, ja se alue tunnetaankin aika pitkälti sinne, että siellä tehdään aika isoa volyymiä. Se on vähän niinku se breedi-väli tuolla Etelä-Afrikassa, mutta pistää nokkaa lasiin. Täytyy myöntää, niinku Verdejo rypelelaikkeena on lähellä mun sydäntä. Toivottavasti tää toimii sitten erittäin hyvin. Tulee enemmänkin tommonen viljanen, viljapelto,
päärynä, tommonen lipsipäärynä tulee vähän tai tommoset niinku kivihedelmää. Maistetaan. Tää on vähän sama ongelma, mikä tuossa äskeisessä, eli nokka lupailee paljon, mutta kun se maistaa, niin se aromimaailma, se ei ole vaan siellä. Siis se, siinä ei ole semmoista syvyyttä millään lailla, se aromimaailma on tosi köyhä, että siinä on se yksi simppeli aromi, jos sitäkään. Hapokkuuta löytyy kiitettävästi tässä, eli se varmaan toimisi mukavasti erinäköisiin niin kuin äyriäis, ruokien kanssa ja salaattien kanssa, mutta makumaailma tai hetkauta tosi helppo. Niin kuin nämä yleensä tuppa allekin nämä backinboxit, tosi yksinkertaisia vinkkuja. Mä pistäisin tälle varmaan rehellisen sivupeukkoja, että kyllä tämä vähän enemmän maistuu kuin tuo eteläafrikkalainen. Niin tätä voisi melkein kokeillakin. Ja tosiaan nämä pussukot aika mielenkiintoinen ilminen. 1,5 litraa on vielä semmoinen määrä, mikä pystyy itsekin tolleen huitaisen illassa ihan hyvin omatunnolla. Tai sitten ei, tai kaverin kanssa nyt lähinnä, mutta kokeilkaa, miksei. Tää saattais toimia jossain piknikviinejä, jos pitää, mut viilentäkää oikeesti näet hyvin. Siis näet lämpimänä ei juo vittu kukaan, nää on ihan hirveitä. Et kannattaa viilentää jopa punaviinejä, siitä päästäänkin sitten seuraavaan. Heitetään taas puoleelle kukille tänne. Ja vielä tästä äskeisestä, että äsken oli luomuviini, niin kuin tää seuraavakin. Tämmönen kuin Earth Balance. Organic Grown Grapes, ja kuuluu tähän Emiliana viinitalo ja tulee Chilestä toiset puolet maailmaa. Otetaan taas touhutipan avaaja pois ja sokka pois ja sitten lasiin. Noin. Ja rypelelaikkeet oli Merlot, Cabernet Sauvignon, Syrah. Hyvä juttu tässä on se, että nämä mainitsee kaikki rypelylaikkeet, mitä tässä on. Mä katsoin äsken Alkon sivulta, niin tässä Valkarissa, tässä lukee vaan Verdejo Chardonnay, mutta Alko oli Tomerana laittanut myös 5% Gewürztraminer, eli siellä on jotain muutakin seassa, mutta nähtävästi tässä on ihan pelkästään näitä rypelylaikkeita. Haistellaan. Aika tommonen makeen marjaisa tuoksu, ei ihan niinku hillolinjalla, kun se on vähän freesimpi, tommonen marjaisa. Mut vähän tommonen luumukiisseli. Mikä siis, mikä Ville se on se, mitä armeijassa juotiin se joku kiisseli? Joku, onko se mustikkakiisseli? Mustikkakeitto. Mustikkakeitto, joo. Siis pieni tämmönen, jos tykkäätte mustikkakeitossa, niin mä luulen, että tää tuoksu saattaisi niinku toimia teille. Maistetaan. Kuten huomaatte, lasi on huurus, eli punaviinikin on kylmänä, just the way I like it, tämmösiä huokeet, vinkkuja, tykkää tämmöisenä aurinkoisena päivänä vetää vähän kylmemmäksi. Maussa jatkuu sama linja, eli vähän tommonen latte, mutta tässä on kuitenkin vähän enemmän siinä on hyvin pientä tommos tanniinin poikasta, ujoo tanniinia, maistaa vielä kerran. Aika simppeli. Mutta aika miellyttävä tapa, se ei ole mitenkään överi pistävä niin kuin tietyllä tapaa tuo aromisuus, koska joskus chilläisissä vinkuissa on vähän niin kuin tämmösiä liian teräviä aromimaailmalta, mistä mä en hirveästi tykkää, että aika silleen smooth ja mieto, joten kannattaa kokeilla näistä hinnoista sen verran. Ihan siis ulkomuistista voisin sanoa, että tämä Earth Balance on 14 g. Pebble Park on vähän reilu 17 eg. Ja sitten tää muistaakseni oli joku 16 eg tää keskimäärin. Eli kallein oli Pebble Park. Ja veikkaa, että tän setin huonoin. Joten kannattaa testata näitä, Valkari jos tykkää. Mutta älkää menettäkö yöunianne, jos ette pääse kokeilemaan näitä. Ei muuta seuraavaan jaksoon. Morjens!